Mitä Tallinnassa kannattaa tehdä, jos on vaikka muutama tunti ainoastaan aikaa? No me ollaan tosiaan, me Mondossa tehdään joka vuosi Mondon valinnat. Ja tänä vuonna me ollaan valittu Tallinna vuoden ruokakohteeksi, koska se on siis ihan mahtava ruokakaupunki tällä hetkellä. Siellä on niinku uusia ravintoloita tulee koko ajan. Ja parasta on se, että ne on niinku hintalaatusuhteeltaan hyviä. Esimerkiksi syö paljon edullisemmin mun mielestä kuin Helsingissä. Mä suosittelisin, jos on vaan pari tuntia aikaa, niin aika uusi ravintola on semmoinen kuin Art Priori, joka sijaitsee vielä kätevästi vanhassa kaupungissa, eli sinne on helppo mennä. Se on semmoista enemmän fine diningia ja siihen on yhdistetty, että siellä on niinku näyttelyitä meneillään aina siellä ravintolassa. Ja sitten, jos haluaa vähän irrotella, jos alkaa mennä vaikka drinkeille, niin siinä tapauksessa mä menisin semmoiseen paikkaan kuin Mannala Roosa, joka on myös vanhassa kaupungissa, jonka viereen on avattu semmoinen uusi aasialainen ravintola Taibo, jonka voi tsekata siinä samalla. Että se Mannala Roosa on ihan niinku hullulla tavalla sisustettu hauskasti. Siellä on kaikenlaisia kristallikruunoja ja nukenpäitä ja kynttilöitä. Niin drinkit on aika hyviä. Ja sit mun ihan ehdoton suosikkipaikka Tallinnassa ravintola on semmonen kuin Leipresto et Aid. Sitä mä suosittelen yleensä aina kaikille. Se on semmonen vähän bistrotyyppinen ja hintalaatusuhde on siis erittäin hyvä. Ja sit jos on aikaa mennä vanhan kaupungin ulkopuolelle, niin menisin ehdottomasti Telliskiven alueelle. Se on nyt noussut oikeastaan koko Kalamajan kortteli, jossa tämä Telliskivin teollisuusalue sijaitsee, on niinku nousussa tällä hetkellä. Sinne aukeaa paljon pieniä ravintoloita, baareja, kahviloita, putiikkeja. Eli jos on aikaa, kiertelisin siellä. Ja sit kävisin siellä tämmöisessä ravintolassa, joka on erikoistunut gluteenittomaan ruokaan, kuin kivipaperkäärid. Siis ihan mahtavia matkavinkkejä. Sano vielä joku yksi ihan niinku final matkavinkki. No final matkavinkki oli se, että mä yksinkertaisesti kiertelisin vähän sitä Tallinnan vanhaa kaupunkia just nyt, koska se on alkanut pikkuhiljaa nousta myös. Siis tämän Kalamajan lisäksi, että sinnekin aukeaa tämmöisiä trendikkäitä, hauskoja paikkoja ja kauppoja ja baareja. Esimerkiksi yksi tosi hauska baari on semmoinen kuin Frank, joka sijaitsee siinä ihan sen Virukadun lähellä saunasivukadulla. Mahtavaa, tosi paljon kiitoksia. Kiitos.